Terveiset täältä Suomesta. Entinen korpisotilas lähettää, joka on taistellut samaa vihollista vastaan. Ei Venäjää, vaan Neuvostoliittoa vastaan. Nyt te tappelette Venäjää vastaan. Ja näyttäkää mihin pystytte. Te olette pystyneet tähän asti erittäin hyvin. Eikä ole kuulunut sellaisia, että tulisi sotaväsymystä. Sotaväsymyshän tulee joskus, mutta sille ei saa antaa päiviä. Se on taisteltava. Tehkää vaan itsenäinen Ukraina. Ja oliko se niin, että tulta päin? Ja viimeiseen veripisaraan saakka. Joo.